Voisitko kertoa vähän itsestäsi ja taustastasi? Mä olen Katri Heino, koulutettu kokemusasiantuntija, lähihoitaja, syntyperäinen lahtelainen, sanotaan tälleen lyhyesti. Millaisia vaiheita olet käynyt läpi mielenterveyden haasteiden ja työelämän yhdistämisessä? No, mulla on taustalla kaksikin uupumusta, että on työuupuminen, burnoutti 10 vuotta sitten 2015 ja se sitten helpotti, kun mut irtisanottiin YT-neuvotteluissa mun omasta tahdosta, että ei ollut muuta ratkaisua kuin lähteä pois siitä työpaikasta. Ja siitä mä sitten aika nopeasti lähdin toipumaakin, koska se kaikki rasitus ja ahdistus liittyi niin vahvasti siihen mun työhön ja työpaikkaan. Niin 2017 sitten aloin pikkuhiljaa palailemaan taas työelämään ja olin pari vuotta mielenterveystyötä tein. Ja sitten kun se loppui tuossa 2019 syksyllä, niin siinä tuli sitten muutenkin semmoinen tosi rankka jakso elämässä, minkä jälkeen mä sitten sairastuin masennukseen ja ahdistukseen. Ja siitä on nyt sitten vuosien jälkeen pikkuhiljaa alkanut toipua taas työelämään, että mulla just päättyi tämmöinen työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus, jossa mä olin reilun vuoden. Ja se teki tosi hyvää ja antoi mulle tosi paljon eväitä jatkoon, että itseluottamusta ja uskoa omiin taitoihin ja osaamiseen. Ja tosiaan olen täsmätyökykyinen, että osaamista ja taitoa löytyy, mutta en jaksa koko aikatyötä, että tarviin sitä palautumista kaikesta työn ja muusta rasituksesta, että täytyy olla tarkkana sen oman jaksamisen suhteen. Millaisia haasteita tai esteitä olet kohdannut työelämässä? No, tällä hetkellä tietysti suurimmat haasteet tulee tuolta meidän hallituksen puolelta, että kun tätä osatyökykyisyyttä ja osa-aikatyötä ei kauheasti tueta, vaikka paljon on ihmisiä, jotka haluaa sillä työllistyä ja sitä tehdä. Lähinnä sen työn ja palautumisen tasapainottelu on se suurin haaste. Et intoa on ja itsehän mä laitan sen itselleni sen riman aina liian korkealle, että pitää sitten malttaa mielessään ja tehdä sen mukaan, mitä jaksaa. Miten päädyit nykyiseen tilanteeseesi täsmätyökykyisyyden näkökulmasta? Kyllä se oli tämä kuntoutus, mikä vahvisti sitä. Että kun siinä oli nämä työkokeilut ja oli se semmoinen vapaus, että jos tämä ei onnistu, niin maailma ei kaadu siihen, että pääsi kokeilemaan niitä omia rajojaan ja omaa jaksamistaan, niin se on vahvistanut tosi paljon sitä omaa itsetuntoa sen suhteen, että kyllä tämä täsmätyökykyisyys on se, millä mä jatkossakin sitten töitä haen. Mitä täsmätyökyky sinulle merkitsee mielenterveyskuntoutujana? Täsmätyökyky merkitsee mulle sitä, että mä kuuntelen itseäni, teen sen mukaan, mitä mä oikeasti jaksan. Ja mahdollisuuksien mukaan, että pystyn jaksottamaan sitä työpäivää sille, että oman voinnin mukaan, että siinä kohtaa, kun on sellainen pirteä ja aktiivinen olo, niin silloin tekee ja sitten hengähtää taas sen jälkeen. Ja mulle niin kuin täsmätyökyky on tosiaan semmoinen positiivisempi ilmaus kuin sitten osa-aikatyökyky, koska osa-aikaisuus usein tarkoittaa sitä, että sulla työtunteja vähennetään, mutta ne työtehtävät ei vähene eikä muutu. Mutta täsmätyökykyisenä mä voin sitten jo määritellä sitä, että mitkä on niinku ne mun osa-alueet siinä, että missä mä olen hyvä ja mitä mä teen. Ja sitten voin itse päättää, että otanko siihen sitten lisää. Ja voi sitten myös kuntoutumisen ja vahvistumisen myötä niin lisätä tunteja. Miten hyvin koet, että tämä käsite tunnetaan työelämässä tai yleisesti yhteiskunnassa? Täsmätyökykyisyys tunnetaan huonosti. Se on sen verran uusi termi, että monelle työnantajalle, kun ne hakee täsmätyöntekijää, niin heillä on valmiina joku tietty tehtävä, mihin he hakee ihmistä, mutta he ei niin kuin ajatelleet sitä, että sitä työtehtävää voi niin kuin pilkkoa useammalle, että haetaan koko aikaista siihen hommaan. Koetko, että mielenterveyteen liittyvä täsmätyökyky ymmärretään työelämässä riittävästi? Ei ymmärretä. Yleensäkään niin kuin mielenterveysongelmat työelämässä, niin ne on vähän semmoinen vaiettu tabu,
että niistä ei puhuta eikä niitä potevat uskalla niitä tuoda työpaikalla esille. Et enemmänkin pitäisi puhua siitä, että jaksamisesta ja mielenterveyden turvaamisesta työpaikoilla. Millaiset asiat ovat tukeneet jaksamistasi ja onnistumisiasi työelämässä? Lähdetään siitä, että mä kuuntelen itseäni. Ja kun on semmoinen hetki, että mä haluan levätä ja varaan aikaa siihen palautumiseen, niin mä sitten teen sen, että vähän ennakoidakin sitä, että jos on joku hektisempi jakso tulossa, niin sen jälkeen sitten laittaa muutama päivä kalenterista ihan tyhjäksi. Että semmoinen itsensä kuuntelu on tärkeintä. Tässä kun on oppinut rajaamaan monellakin tavalla nyt elämäänsä, niin on ihan tälleen tipahtanut pois paljon semmoisia asioita ja tekijöitä elämästä, jotka rasittaa. Että kun on oppinut sen, että tämä ei ole mua varten, niin osaa sanoa ei. Onko töissä ollut tilanteita, joissa olet kokenut ennakkoluuloja tai ymmärtämättömyyttä mielenterveyden haasteiden vuoksi? Kyllä. Tämä mun työpaikka, jossa mä sairastuin tähän työuupumukseen, niin se oli pitkä prosessi se sairastuminen ja ennen kuin me löydettiin se, että nyt on kyse työuupumuksesta, niin siihen meni vuosia. Ja tämä oli todellakin sellainen työyhteisö, jossa ei asiaa ymmärretty ja jouduin työpaikkakiusatuksi ja oli selkään puukottamisia, selän takana puhumisia. Ihan järkyttävää touhua, että se oli hyvin sairas työyhteisö, missä mä olin. Millainen olisi ihanteellinen työnantaja täsmätyökykyiselle? Sellainen työnantaja, joka kuuntelee, ottaa vastaan palautetta ja ehdotuksia, jonka kanssa voi suunnitella ja käydä läpi niitä työtehtäviä. Että aloittaa vähän pienemmästä ja sitten ajan kanssa lisätä työtehtäviä ja työtunteja, ja jonka kanssa voi sopia vaikka kerran kuukaudessa jonkun ihan oman tällaisen palautepalaverin, missä käydään läpi kuulumiset ja jaksamiset ja että missä mennään näiden työtehtävien suhteen. Että Siivittämössä mulla oli tällaiset esimiehen kanssa ja ne toimi tosi hyvin. Et kun oli kumpikin ajan tasalla siitä, että missä mennään ja mikä on jaksamisen tila. Ja tietysti työntekijällä on se oma vastuunsa myös tässä sitten, että tuoda esille, jos joku asia ei ole kunnossa. Että semmoinen molemminpuolinen luottamus on tosi tärkeää. Millaista muutosta toivoisit yhteiskunnassa tai työelämässä täsmätyökykyyn liittyen? Hyväksyvämpää asennetta siihen, että kaikki ei pysty olemaan 8–4 täyttä päivää töissä, että 100% työkykyistä ihmistä ei ole olemassakaan. Että huomioitaisiin näitä erilaisia tapoja ja keinoja tehdä työtä. Millaisia muutoksia toivoisit työelämässä mielenterveyden huomioimisen suhteen? Että tuodaan asioita esille ja sitten kokemusasiantuntijoita voisi käyttää ihan muuallakin kuin sote-alalla, käydä kertomassa just omaa tarinaansa ja oman kokemuksensa kautta tuoda esille sitä, miten mielenterveysongelmien kanssakin pystyy elämään ihan täyttä elämää. Että se diagnoosi ei määrittele sua ihmisenä, vaan se on osa sua ja sä elät sen kanssa ihan samalla tavalla kuin jonkun somaattisen sairauden kanssa voi elää, niin ihan täyspainosta hyvää elämää. Mitä haluaisit sanoa sellaiselle ihmiselle, joka on mielenterveyskuntoutuja ja pohtii työelämään kautta opiskeluihin palaamista tai sinne pääsemistä? Lähde rohkeasti hakea sitä sun omaa polkua. Että nyt tätä nykyään on paljon erilaisia hankkeita olemassa just näihin työllistymisasioihin liittyen. Siivittämä-hanke ikävä kyllä loppuu nyt ensi vuoden tammikuussa. Että se on ollut aivan loistava tässä tämmöisessä stigman poistamisessa. Että rohkeasti kysymään työllisyyspalveluista, kouluista, että kyllä sieltä löytyy näitä polkuja eteenpäin. Ja sitten tosiaan on näitä erilaisia rekrytapahtumia, messuja, muita, missä on sitten näitä hankkeita kertomassa toiminnastaan, niin sieltä kyselemään vaan keinoja ja apuja, että miten päästään eteenpäin. Mikä antaa sinulle toivoa ja motivaatiota tulevaisuuteen?
No tällä hetkellä tietysti se, että mulla alkaa työt parin viikon päästä, että se on niin kuin aivan mahtava juttu, mutta kyllä mä mun omaa kokemusta, mitä mä ajattelen, on ollut nämä viimeiset 5 vuotta, niin olen aika ylpeä itsestäni, että mä olen tässä nyt selvittänyt nämä kaikki vaikeudet, mitä mulla on ollut, että ei se aina ole helppoa ja elämä ei mene niin kuin elokuvissa, että on tämä huono vaihe ja sitten seuraava leikkaus suoraan siihen, kun asiat on hyvin, vaan se vaikea aika siinä välissäkin täytyy elää, niin kyllä mä ihan tuosta mun omasta kokemuksestani saan paljon voimaa ja uskoa siihen, että kyllä mä pärjään jatkossakin. Kiitoksia. Kiitos.